Hiio hei herkkusuut ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden retkiruokavideon pariin. Mulla olisi tossa noin Neuvostoliiton armeijan ampiainen eli tollanen pensakeitin, mitä mä Kelo ja luonnosta kanavan puolella unohdetut retkeilyvarusteet sarjan parissa testailin ja sillä olisi nyt tarkoitus kokkailla tämän päivän ruoka ja ruuaksi meillä olisi pulled pork hampparit, mihin tulee hyvät täytteet, niin ei muuta kuin lähdetään kahlaamaan ruuan pariin. Tervetuloa mukaan. Eli raaka-aineena meillä on kartanon tällaisia karpalosämpylöitä. Mä ajattelin, että se karpalo sopisi aika kivasti sitten pulled porkin kylkeen. Ja näitä Jemman pulled pork tölkkejä. Nää on todennut hyväksi kotikokkailussa ja retkellä nyt ekaa kertaa mukana. Sitten meillä on sinne väliin paprikamajoneesia, chipotle tapaskoa, sinappia ja täältä boksista löytyy muutama salaatinlehti. Sitten on itse marinoituja punasipuleita, suolakurkkua ja vähän pepperonia, turkinpippuria tuomaan sinne sitten tulisuutta. Näistä aineista muodostuu varmaan erittäin herkulliset hampparit, niin lähdetään väsäilemään. Sitten ei muuta kuin sämpylät tosissaan halki ja paistetaan niihin ensin pieni väripinta ja se millä saadaan hyvä paistopinta niin on, laitetaan siihen vähän majoneesia joka levitetään siihen sitten pintaan. Sillä saadaan aika kiva paistopinta sitten majoneesin rasvasuudella tänne leivän sisäpintaan. Ja tässä kohtaa nyt ei tarvi oikeastaan pannulle välttämättä öljyä, mutta meillä kun öljyä kuitenkin mukana vielä pitäisi olla, niin laitetaan nyt tilkka tohon pannulle. Niin se mahdollistaa kaikista kauneimman paistopinnan sitten leiville ja onpahan sitten tohon pulled porkkiinkin valmiiksi vähän öljyä pannulla. Mutta ei tarvi paljon, ihan muutama tippa riittää. Noin. Sitten ei muuta kuin leivät pannulle. Ei mahdu kaikki kerrallaan, mutta 3 mahtuu kivasti, niin laitetaan se tohon pöhöttimen päälle pöhöttymään ja sitten 1 paistetaan kohta vielä. Lämmittää mukavasti sormiakin, kun kädet on aivan jäässä. Jes, nyt alkaa leivät ottaa hyvin väriä, niin ne on valmiit. Paistetaan vielä toi yksi tosta erikseen ja siinä ei kauan nokka tuhise. Sitten ei muuta kuin pulled pork tölkit auki. Ja ei muuta kuin possua pannulle.
Mutta ei muuta kuin lämmitellään possu. Tämähän nyt on periaatteessa käyttövalmista, mutta sen verran jäässä täällä pakkasessa, että hyvä saada vähän pienemmäksi ja vähän nestettä haihtumaan tosta noin pois. Ja tää on tosissaan heti kun tää lähtee lämpenemään tää liha, niin tää hajoaa kyllä hyvin pieniin osiin. Nyt vähän aikaa keitellään siitä nestettä kasaan, niin ei tuu turhan kosteita noista hamppareista sitten. Ai, mitkä tuoksut lähtee. Tajusin muuten just, että mulla unohtui zettarit himaan. Ne jäi pakkaamatta kokonaan. No, nyt tää on sitten juustoton hampurilainen, mutta ei kai sekään nyt väärin oo. Tosin ne saattaa vielä löytyä tuolta jostain laukun pohjalta, mutta tuli sellainen kutina, että nyt ei kyllä zettareita ole mukana. Se saa siinä nyt vielä vähän porista ja laitetaan sillä aikaa meille leipi täytteet. Noi on pohjia ja noi on kansia, niin laitetaan tonne sinappi pohjalle. Onks meillä avaamaton sinappi? On. Sinappihuntu sinne. Sitten vähän chipotle tapaskoa sinne pohjalle kanssa tuomaan vähän makua. Sopii varmaan aika kivasti ton pulled porkin kanssa. Sen verran kova hönkä tossa bensakeittimessä ja sitä on vähän vaikea näköjään säätää pienemmälle. Pitää olla tarkka, ettei polta pohjaa. Ihan hetken saa vielä olla siinä. Sitten kaivetaan täältä meidän loput täytteet. Laitetaan salaatinlehti tonne päälliosaan. Suolakurkut tänne pohjalle. Ja marinoidut punasipulit pohjalle ja sitten siihen päälle laitetaan pulled porkkia. Noin pepperonit syyää pelkälleen sitten. Ai ettien että. Siihen sitten pulled porkit kyytiin. Katsotaan vielä löytyisikö meiltä sitä zettaria. Mulla on kyllä paha haisu, että ne unohtui nyt himaan. Noin.
Kyllä se nyt sille näyttää, että ilman juustoa joudutaan pärjäämään. Vetää vielä pikku majoneesit tohon noin. Hattu päälle. Ai. Eiköhän se maistu ilman juustoakin. Lähdetäänhän maistelemaan. Ai. Siitä ensi purasu. Sopiva tulisuus. Puolet on tietysti naamalla heti. Kaivetaan tosta vähän pepperonia. Saadaan vielä vähän lisäpotkua siihen. Ei tää välttämättä edes sitä juustoa kaipaa. Tämmösenäkin aika herkku. Suolakurkuista ja noista marinoiduista punasipuleista tulee hyvä säväys tohon. Ja nää kartanon puolukkasämpylät, niin karpalo. Ne oli nappivalinta tähän. Sieltä tulee vähän kanssa makeutta lisää, vaikka toi on jo itsessään tietysti toi pulled porkkikin omalla tavallaan jo vähän makea. Meinas kokonaan unohtuu, että mullahan oli ruokajuomaksi mikäpäs muukaan kuin Coca-Cola näin hampurilaisen kanssa. Ollaan siis päiväretkellä, eli ei oo pissejä mukana. Tai voishan sitä aina sen yhden oluen päiväretkellä juoda, mutta en mä oikein sitten. Se on jotenkin kuuluu siihen illan fiilistelyyn aina, niin se ei jotenka mun mielestä sovellu. Mutta ei mitään, ruvetaanhan haukkomaan tätä toista hampparia naamaa ennen kuin se on ihan kylmää. Nyt on maha täynnä. Pari hampparia oli aika sopiva setti. Nyt nautiskellaan vielä Coca-Colasta loppuun. Mut oli kyllä hyvä. Noi Jemman pulled pork säilykkeet on tosi hyvä niinku retkikäyttöä kyllä. Ainoa niissä tietysti sitä jätettä tulee sitten aika paljon, että ei niitä nyt millään pitkällä useiden öiden vaelluksella kannan mukana, mutta tällaisessa lähiretkeilyssä niin on kyllä hyvä tuote kokkailuun. Ja on todella mureeta se pulled porkki, mitä niissä on. Ja sopivan tulista ja makeeta ja erittäin hyvää. Ne zettarit nyt unohtu himaa, että ei tullut nyt ihan täydellistä hampparia, mutta maistui kyllä ilman sitä juustoakin kyllä. Et ei se sitä välttämättä hampurilainenkaan tarvi sitä juustoa. Jees, mutta tää oli tällainen retkiruokavideo tällä kertaa. Ja katsotaan, tässä ei nyt ole pitkään aikaa ehtinyt useisiin kuukausia yön yliretkiä, että ei ole päässyt toteuttaa nyt, kun viime videolla sitä tällaisia
videon settejä päiväretkiltä vaan, niin katsotaan, jos sitä pääsis seuraavan kerran sitten yön yli reissuun, niin sais sitten tuutattua taas 3 videota yhdeltä reissulta sitten eetteriin. Mutta kiva, että jaksatte siellä nyt olla, vaikka vähän hiljaiselua täällä Retkiruokakanavan puolellakin on. Ja kevättä kohti, vaikka nyt on kovin talvista, mutta tää oli tällainen pieni takatalvi, mikä toivottavasti taittuu nyt takas kevääseen ja päästäis kohti kesää. Mulla on ainakin jo kovasti kevät- ja kesän retket mielessä, että talvi saa mun puolesta olla nyt taputeltu. Alright, mutta ei mitään. Mukavaa kevään jatkoa kaikille ja nähdään seuraavan videon merkeissä. Moikka moi!